como está? Kiva päästä vihreällä. Oli hyvä 10 viikkoa lippumäessä, mutta jalkapallo on ulkopeli ja on fantastista päästä tähän ulos keskuskentälle. Ja muuttuuko peli? No, peli on sama, peli on jalkapallo, mutta totta kai se muuttuu. Muuttuu tietyllä tavalla vähän nopeammaksi, pallo liikkuu nopeammin tässä märällä nurmikolla. Toisaalta taas etäisyydet tulee isommaksi, hahmottaminen alussa, miten hahmotetaan kaikkia tilanteita, miten täytetään kentän isompaa tilaa nyt, mutta tosi näki pelaajista, että virtaa ja loistetta oli silmissä, kun päästiin ulos pelaamaan. Seuraavaksi, nyt on, tänään oli eka päivä treeneissä, mihin nyt seuraava kerran tähdätään. Nyt tähdätään iltapäivällä, että palaudutaan näistä treeneistä ja sitten tähdätään huomisen päivä treeneihin. Ja sitten tulee se hieno Suomen Cupin peli, mikä päästään pelaamaan lauantaina, mutta niin kuin käytiin pelaajien kanssa tänään läpi, niin on tosi tärkeää, että on niin paljon monesta syystä tällä hetkellä asioita, mitä voi tapahtua, mitä me ei voida kontrolloida. Ja tärkeintä on, että me vaan keskitytään siihen, mitä me voidaan tehdä. Ja se tehdään, että me treenataan hyvin, palaudutaan ja ollaan valmiina seuraavaa päivää ja katsotaan, mitä se tuo meille. Että toisaalta tämä on ihan fantastista, että saadaan keskittyä tähän hetkeen. Ja hienoa, että meillä on tuo Suomen Cupin peli tuossa lauantaina. Merkityksellinen peli, tärkeä peli. Olin katsomassa Knistani, katon mitä Knistani pelasi lauantaina, kun pääs jatkoon pelistä. Erittäin organisoitu joukkue, pelaa hyvää futista. Mä uskon, että siitä tulee hieno match. Me ollaan tosi alussa meidän matkalla yhdessä tässä näin, mutta kyllä futis pitää olla kiva. Ja sun pitää nauttia, että sä pelaat siitä. Ja tietyllä tavalla me joukkueena luodaan se meidän oma fiilis, mikä meillä on, miten me halutaan pelata. Voidaan sanoa ulkoa, että me halutaan, että meillä on hyvä fiilis, meillä on hyvä joukkuehenki. Ne on kauniit sanoja, mutta itse asiassa tulee siinä päivittäisen teon, mitä me tehdään joka päivä, miten me otetaan huomioon meidän joukkue, miten me sitoudutaan tähän meidän pelitapaan, miten me sitoudutaan seuran toimintatapoihin. Eli se kulttuuri syntyy siitä, ja sitten kun sulla on kulttuuri, sä pystyt nauttimaan, sulla on se tapa tehdä asioita, niin sitten siitä futiksesta tulee kiva, ja kyllähän olla futaja ja päästä pelaamaan veikkausliigaa ja päästä pelaamaan näitä pelejä, niin tämähän on ihan fantastista.